Kaipa elämään lisää virtaa, vettä maan uumenista. Kyllä, Iskujet-pumppu on valintasi, kun vain paras kelpaa. Iskujet keskipakopumpuista löytyy reippaasti imutehoa, joten asennuspaikan valinta on enemmän kuin helppoa. Iskujetin 2RS ja RP-mallit ovat vesihuoltosi älykkäät apurit. Ne käynnistyvät, kun paine laskee alle 2 baarin ja pysähtyvät, kun veden käyttö on vähäistä. Kuivakäyntisuoja varmistaa, ettei pumppu mene epäkuntoon, vaikka kaivoosi iskisi kuiva kausi. Iskujetin vesiömallit ovat lisäksi varustettu Lohjalla valmistetulla ruostumattomalla kalvopainesäiliöllä, suomalaista laatua. Olipa kyseessä sitten puutarhan kastelu, kesämökin vesihuolto tai täydellisesti varusteltu kiinteistö, Iskujet-pumput pitävät huolen siitä, että vesi juoksee, et sinä ämpärien kanssa.